huomasin seisovani ihmispaljouden keskellä paikallani ja tuijottavani tyhjyyteen ihmisten kulkiessa ohi. Odotin loppua. Tiesin, että ihmiset jatkavat elämäänsä, vaikka minä pysähdyn. En tuolloin tiennyt, oliko se todella alkanut, mutta lopulta unohdin, miten astutaan eteenpäin. Kävin makuulleni. Ja odotin, että jokin muuttuisi. Ei se ollut laiskuutta tai haluttomuutta. En vain enää muistanut, mitä on olla terve. Jäin aaveeksi tyhjyyteen. Ihmiset ympärillä katsoivat minun päin, mutta eivät minuun. Sotkuiset hiukseni saivat olla sekaisin, ja kynteni olivat tyngiksi pureskellut. Minun ei tarvinnut olla mitään tai ketään varten. Sain vapauden olla mitä olen, mutta silti minusta tuntui pahalta. Nyt. Tiesin sen alkaneen. Voiko ahdistua olemalla? Tuntuu pahalta, kuin hikoilisi päivät yöten. Tuhottoman taakan alla. Ei kanna enää yksinäinen. Katoaa silmistä suru. Sielusta ilo. Katoaa tuntu tulevan, muisto menevän. Voiko ahdistua olemalla? Entä etääntyä nukkumalla? Hän otti toivon, otti pelon, vei ne ja tyhjyyteen jätti. Ravisteli, silitteli, sai kaikki ihan sekaisin. Katsoi silmiin, käänsi selän. En ymmärtänyt, miksi elän. Sai raivoihini piittaamaan ja itseni myös unohtamaan. Kuka olen? Kysyin niin ja uppouduin taas murheisiin. Et qu'il faut employer la pelle et les râteaux.
On me ressemblait à naves les terres inondées, où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, le temps mange la vie et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur du sang que nous perdons croît et se fortifie. Tunne uusi tuntematon, katoavaisen kaltainen, hetki täysin arvaamaton, hauta ennen aikainen. Mi vie sun tielle taivaan ja näyttää lukon avaajan. Hän tietää taidon taivaallisen, raijaa runon rumimman. Astu unen kanssani, valoon kauniin siniseen. Laita sormus sormeesi ja marssi tulevaisuuteen. Thank you.
ollaan yhä lähempänä. Uskon viimeinkin voivani saavuttaa tavoitteeni valossa. Pian valoa on tarpeeksi, jotta voin todella nähdä kasvosi. Entä sinä? Miltä sinusta nyt tuntuu? Lämpimältä ja nähdyltä. Olen kiitollinen, että saan seurassani tuntea olevani tarpeeksi. Ja kun lähestymme pintaa kohti, yksinäisyyden viippani murenee. Entä sinä? Miltä sinusta nyt tuntuu?